Ajattele, mitä voisit tehdä yrityksesi ajoneuvojen päästötiedoilla. Voisit hurmata asiakkaat ja parantaa imagoa päästötietoisuudella, vakuuttaa yhteistyökumppanit ja rahoittajat analysoimalla ja raportoimalla ajoneuvojen ympäristövaikutuksia sekä vähentää päästöjä ajoneuvojen vaihdoksilla ja hallinnalla. Mutta mistä päästötiedot? CVV:stä tietysti. CVV eli Clean Vehicles Wizard on verkkopohjainen työkalu, joka auttaa analysoimaan ja raportoimaan ajoneuvojen päästöjä. Syötä ajoneuvot työkaluun ja saa kaikki oleelliset ajoneuvotiedot, mukaan lukien sen päästöt. Tämän jälkeen CVV auttaa sinua muun muassa luomaan raportteja ja analyysejä helposti ja nopeasti, hallitsemaan ajoneuvoja ja tunnistamaan kaluston ongelmakohdat sekä pitämään kirjaa ajetuista kilometreistä ja niiden päästöistä. Yli 100 000 ajoneuvomallin jatkuvasti parantuva tietokanta auttaa CVV:n käyttäjää tunnistamaan omien ajoneuvojensa nykytilan, suunnittelemaan päästövähennystavoitteet ja seuraamaan kehitystä. Tunne ajoneuvosi, tiedä päästösi ja vaikuta.